Morjens kaikille ja nyt taas täällä on Jonttu ja pitkästä aikaa kuvailen videota tai niin sanotusti äänitän. Eli tässä on ollut nyt taas tällä ihan sairas tauko varmaan 2 kuukautta, kun niin, on ollut koulua niin paljon ja kaikkea, ei ollut aikaa tehdä ja näin, ja pahoittelen nyt siitä sitten. Ja mä ajattelin tehdä uuden backgroundin ton channelille tänään ja tänään on ollut tylsä aamukello nyt 7:11. 13.10. siis 2012. Niin, että on heräillyt tossa. Mut näin, että sori kun ei oo tullut video ja näin. Toivottavasti näillä selvitään, että nyt on taas viikonloppu ja saatetaan tehdä Hopin kanssa videoita. Okei, kiitos kun katoitte ja moikka moi. Päätettiin tehdä uusia ajatuksia. Mun ajatukset ei oo yhtään hyviä, mutta tolla on.